Tässähän kaikki. Oikein hyvää kesää. En oo tässä nyt oikeastaan ehtinyt videoiden, koska kesälomahan on hyvin kiireistä aikaa. Tästä huolimatta kuitenkin, rakkaat katsojat, oikeasti teen teille videon. Tää aihe tuntui nyt ehkä kesällä kiinnostavalta ja sopivalta, koska oon tässä kesällä käynyt tosi paljon kirpputoreilla. Niin ajattelin nyt, että mäpä näytän teille jotain mun löytöjä, niin jos vähän useammat ihmiset innostuis nyt kans etsimään kirpputoreilta tavaroita. Siis itse oon käynyt monta vuotta kirpputorilla ja suosin niitä ehdottomasti. Kirpputoreilta saa kamaa halvemmalla kuin mitä ne maksais uutena kaupasta ja ihan yhtä hyväkuntoisia. Näytän teille mun top 10 löydöt. Voi olla, että useimmissa joissain kohdissa mä otan esiin vähän useampia tavaroita, mutta ihan vaan esimerkkinä siitä, että kuinka paljon siitä kategoriasta voi löytää. Mutta kyllä, nyt aloitetaan vaan sitten listaus ja joo. Ihan ekaks voitais aloittaa tämmöisestä, en tylsemmästä, mutta mitä kirpputoreilta oikeasti löytyy, niin kirjoja. Kirjoja löytyy pilvin pimein. Yleensä on semmosia aika vanhoja kirjoja, mistä mä en oikein oo kiinnostunut, mutta aina jos sattuu silmään joku romanttinen, ihana, joku novelli, jotain tällaisia, niin otan välillä mukaani. Mutta tää kirja, mikä mulla on tässä, on... Mä näytän sen nyt täältä. Siinä on. Mä en saa selvää tästä kirjasta, mutta siis... Mitä? Eli siis suklaan rakastajien tällainen ihana jälkiruokakirja. En ole vielä päässyt käyttämään tätä. Kuten huomasitte, niin ohjeetkin on siis ruotsiksi, koska kirja on ruotsiksi. Toisaalta, miksei? Tässähän oppii siis samalla tosi hyvin ruotsia. Heijaa Sverige! Muutenkin mä tykkään leipoa tosi paljon. Niin, täällä on vaikka mitä uutta, mitä en oo niin kuin maistanut eläessäni. Voi että, täälläkin ihania tällaisia kaikkia suklaajuttuja. Ehdottomasti tämmöset keittokirjat kannattaa ottaa messiin, varsinkin niitä mä ainakin aikuisempana tulen tarvimaan. Tästä näin. Täytyy kokeilla joskus tehdä näitä herkkuja täältä. No. Kakkonen on sitten kaikki tällaiset sisustustavarat ja astiastojutut, mistä nyt itse en ole vielä kiinnostunut. Tulevaisuudessa varmaankin olen hyvin kiinnostunut. Mutta tota noin, tää muki on niinku siis... Tää on ihan paras muki, että niinku heti kun mä näin tän, se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Mun oli pakko saada tää, koska siinä on mustache. Koska olen hyvin ranska-intoilija, niin tää oli pakko saada. Sitten kolmosena olis tota asusteet. Ja mulla on tässä nyt muutama asuste, joita on kirpputoreilta bongailut. Ensimmäinen on tämmönen vaaleanpunainen huivi. Tällainen. Siinä menee tällaisia kukkia. Se on tosi sulonen. Käytän sitä varsin usein. Nää löytyi Karkkilan kirpputorilta. Ne on siis pyöreä linssiset. Tämmöset hippi, indie. Mitä näitä nyt on? Kesänä nyt on ollut tosi monella näkynyt. Niin nää on siis ihan vintage matskuu. Ja sitten itse asiassa tämän mä löysin ihan varmaan jo pari viikkoa sitten. Ja tota noin, tää oli kans pakko saada, koska tällainen ruskea, mikä tää on, niinku lantiolle menevä vyö, joka on tämmönen ihanan ruskean sävyinen. Niin, tällaisen bongasin myöskin. Neljäntenä oli sitten kirpputorien kengät. Ja tässä mulla on yhdet kengät, jotka satuin löytämään kirpputorilta, tällaiset oikein nätit. No tosiaan tästä on kyllä vähän kulunut tää yksi remmio, että siinä näkyy kaikki noi reijät, mihin tää laitetaan, tää nilkka juttu, että nää on jo vähän kuluneet. Nääkin oli siis pakko saada, mutta... Viidentenä olis vuorossa kesävaatteet. Ja mä tästä itse asiassa nyt otin vaan ne kesävaatteet, mistä laitoin jo Instagramiin kuvan. Ja tota noin, jos ette ole nähnyt, niin tässä ne on nyt ihan elävänä. Ei nyt sentään, te katsotte sieltä ruudun takaa.
Mut kuitenkin näette ensinnäkin paremmin, että millainen tämä paita on. Että kesällä tosi ihana, tämmönen keltainen, pirtsakka, pitsinen. Tämä mekko on siis sellainen johonkin puoliväli reiteen asti ulottuva. Tällainen ihana kukkanen, oikein pirteä kesällä. Ja sitten sieltä takana menee vielä tommonen rusetti. Nämä molemmat ostokset oli sellaisia, että nää oli vaan niin ihana väriset ja näytti tosi hyvältä päällä. Ja varsinkin kesään kuuluu kaikki värit, silloin ei saa yhtään mitään harmaita pukea päälle. Tapani mukaisesti kirpputorilta mä löydän aina varmaan niiden farkkusortseja. Tai sitten myöskin kaikki tällaiset vanhat farkut, kaikki liit ja levikset käy. Niin mä tykkään leikata niistä itse farkkusortseja, koska niistä tulee tosi hyvän näköisiä sit kun niitä raastinraudalla vähän tuunailee, niin niistä tulee tosi hyvät. Mutta tämmöset löytyi ihan niin kuin valmiit farkkusortsit. Ja joo, nää oli vaan tosi hyvän näköiset päällä ja tosi kiva tää väri, niin päätin ottaa nämä. Kuudentena olis vuorossa syysvaatteet, äsken oli kesävaatteet. Kirpputorilla löytää vaatteita ihan mihin tarkoitukseen tahansa. Ja nyt tosiaan siis tässä yksi ainakin mun lemppari syysvaate. Tällainen ruutupaita, joka siis käy, kun haluaa näyttää niin kuin siistiltä. Niin tähän päälle joku semmonen tiukka neule tai semmonen, että niinku vaan kaulukset näkyy. Plus tää toimii myös sellaisena vaihtoehtona, että on vähän semmonen coolimpi, niinku semmonen street style. Niin sit sen voi pistää lanteille tai näin. Tää on niinku tosi hyödyllinen löytö ja tääkin on alun perin Zarasta. Niin tällaisia vaatteita oikeesti kun löytää, niin pääsee paljon halvemmalla kuin ostais niinku suoraan niinku uudesta kaupasta. Uutena kaupasta. Tällainen, tää on tuolta Tampereelta. Oltiin yhtenä viikonloppuna tuossa Tampereella. Tällainen, tää nyt tosi huonosti tulee oikeuksiinsa tässä. Mutta tosiaan tällainen neulehuppari, jossa on söpöt tämmöset narut. Oho, toinen naru on vähän mennyt pidemmäksi. Ja tänne niinku joku valkoinen paita vaikka alle, niin on oikein ihana syksyllä ja talvella. Seitsemäntenä mulla olisi tässä nyt ihan tämmönen yksittäinen CD-levinen, nimittäin Nylon Beat ja Comeback 40 hittiä. Ja mä en ikinä oo oikeastaan, silloin kun mäkin olin ala-asteella ja Nylon Beat hän oli niinku huipussaan, niin mä en oikeastaan ikinä silleen popittanut Nylon Beatia. Mä muistan, yksi mun kaveri tykkäsi tosi paljon. Mutta nyt siis, en tiedä miksi, mutta tää osui mun silmään yhdellä kipparilla. Mä ajattelin, että no miksi ei, että tää maksoi joku 50 senttiä. Ja mä aloin kuuntelemaan tätä kotona, niin tää oikeesti piristää mun päiviä. Kaikkia koulupäiviä ja kaikkea. Ja tää musa on niin hyvä, just tämmöstä ysäri. Joo. Tää onkin tosi kiva ja varsinkin siis kirppareilla on tosi paljon levyjä. Kaikkia näitä elokuviakin myydään. Ja sieltä kun tekee hyviä löytöjä, niin kahdeksantena olisi vuorossa laukut. Ja kirpputorilla on tosi paljon laukkuja. Niistä kyllä löytyy sellaisiakin, jotka on tosi kulutettuja. Esimerkiksi nahkaiset laukut, niin ne hihnat on alkanut katkeilemaan. Mutta löytyy myös hyväkuntoisia laukkuja. Ja itse asiassa tää on tuolta Lauttasaaren pihakirppikseltä. Viime vuodelta. Viime kesältä. Ja tää on tämmönen pieni. Ja tää on oikeesti Lindexiltä alun perin. Niin tämmönen tosi kätevä, että käy illalla ja päivällä. Joo. Niin tässä mä tykkään tosi paljon ja käytän tosi paljon. Kaikkina vuoden aikoina. Toinen laukku, mikä oikeesti pelasti mun elämän, on tämä tietokonelaukku. Ja nää oikeesti voi maksaa tosi paljon, jos sä ostat tän jostain elektroniikkaliikkeestä. Niin ihan siis 2-30 varmaan. Niin tämä maksoi jonkun 3 euroa varmaankin. Muistaakseni, ja tää oikeesti helpottaa mun elämää. Kun mulla ei tätä ennen ollut mitään, missä mä olisin kantanut mun läppäriä. Niin nyt mulla on. Ja tää oli kyllä tosi hyvä löytö. 9. juttu, mitä mä oon bongaillut kirpputorilta on
bailutopit. Ja nää on niinkun pelastus, koska oikeestihan kaikki juhlatopit ja juhlapaidat on tosi kalliita, jos sä ostat jostain Veromodassa tai ihan mistä vaan, niin kun ne materiaalit on just semmosia, että maksaa. No tää nyt ei oo, mutta tämmönen ihana paljetti tuubitoppi. Mitähän tää ois maksanut? 2-3 euroa. Oikein tämmönen ihana. Käy ihan milloin vaan. Ja tässä nyt on mulla muutama esittelyssä. Sitten on tämmönen valkoinen. Tääkin käy arkeen ja juhlaan. Ja mä oon tosi tyytyväinen tästä löydöstä. Maksoi jonkun 3 euroa. Tämmönen pitsinen ihana. Tää on nyt vähän rypyssä. En oo silittänyt sitä. Ja viimeisin, mutta ei suinkaan vähäisin. On tällainen ihana tämmönen repsitoppi. Vähän tämmönen massa, mut kuitenkin tääkin niin maksu 2 euroa. Ja niinku on tullut tosi paljon käytettyä. Et menee ihan missä vaan. Kyllä, ihan yksi suosikkeja. Ja tosiaan kun kiinnittää vaan huomionsa kirpputoreilla, niin kun katsoo, että oikeeta kokoa, hyvä hinta, niin löytää oikeasti tosi paljon tämmöstä vaatetta, joka maksaisi aika paljon, jos ostaa uutena. Niin kannattaa ehdottomasti nähdä vaivaa. Nyt me ollaan numero 10:ssä. Ja se meinaa sitä, että lista on tullut päätökseen, mutta vielä aika esitellä tää viimeinen. Hyödyllisin, tarpeellisin, mahtavin kirpputori löytö ikinä. Okei, nyt älkää odottako liikoja, täältä ei tuu mitään järisyttävää. Kuitenkin ehkä vaate, mitä tulee eniten käytettyä keväällä, kesällä, syksyllä, yhtä suuri kuin tosi paljon. Ja ei tätä oikeastaan sulje pois talvikaan, jos käyttää toppatakin alla, mutta farkkutakki. Nimittäin farkkutakit maksaa 20-30 euroa. 20 on tosi halpa farkkutakiksi. Et niinku 30-40 euroa voi maksaa farkkutakki, jos ostaa uutena kaupasta, niin mä löysin tällaisen 10 eurolla. Ja niinku tää on niinku oikeesti ehkä hyödyllisin kirpputorivaate, mitä mä oon. Mitä mä oon löytänyt ja mitä mä käytän lähes koko ajan kesällä, keväällä. Jienne. Ja tää on tosiaan Oulin alun perin tämä takki. Ja on ehkä vähän vanhempaa tuotantoa. Mut farkkutakki on kyllä niin sellainen vaate, joka ei oikeastaan ikinä vanhene. Et kaikki käyttää niitä vuodesta toiseen. Ja tää on kyllä ihan mun yksi lemppari. Tästä mä tykkään tosi paljon ja oon tyytyväinen, että tuli löydettyä. Tää taisi olla Valkeakosken kirpputorilta, joo. Jees! Joo, tosiaan siis ihan nyt tässä lopuksi vielä haluan sanoa, niin kuin, että kannattaa tosiaan nähdä vaivaa. Mennään joskus sinne kirpputorille. Ja vaikka sieltä on aluksi ehkä vähän epämukavakin tonkia kaikkia löytöjä, kun sinne ihmiset tuo tosi paljon tavaraa, niin kannattaa ehdottomasti vähän kuikuilla, että mitä sieltä saattaisi löytyä, koska niin kuin tässäkin mitä mulla oli, niin suurin osa oli vaatteita, okei, mutta tosiaan riippuu, että minkä ikäinen oot, mitä haet. Että niinku sieltä löytää tosi paljon kaikkea sisustustavaraa ja astiastoa ja näin poispäin. Mutta ennen kaikkea niinku vaatteet, tosi halvalla pääsee hienoja ja niinku ehkä vähän uniikkejakin vaatteita, ettei sitten ole ihan samanlaista kuin kaikilla muilla. Ja samanlainen ginatrikoon paita niinku näkyy kaikilla seuraavana päivänä koulussa, minkä oot just ostanut. Niin ei sit tuu kauhean hyvä mieli. Mä tykkään ainakin löytää vähän tämmöstä omaperäistä. No tässä nyt aika tämmösiä perusvaatteita, mutta kuitenkin ei oo ihan samanlaista sitten kaikilla. Niin joo. Ihan tässä mulla kaikki, ei mulla oikein muuta sanottavaa ollut. Toivottavasti te olette nyt tyytyväisiä, että mä vihdoin sain videon aikaiseksi. Itse asiassa mun piti tehdä mun ja Petterin Turun reissusta myöskin tällainen koostevideo. Lähinnä kuvien kanssa, mutta sen jälkeen mun videoeditointiohjelma tuossa Windowsilla päätti poistaa sen. Olin siis kaikki klipit jo tehnyt valmiiksi, muokannut ja näin, niin se sitten päätti, että emme jatka yhteistyötä ja poisti sen koko höskön. Ei ole ollut motivaatio enää sitten sitä tehdä. No mutta tämä oli tässä ja seuraavaan videoon. Moi moi! Kaikki menee nyt kirpputorille.